Suomeen muuttaa tätä nykyään paljon väkeä ulkomailta. Mitä mieltä olet Suomen harjoittamasta ulkomaalaispolitiikasta? Kyllähän se on aivan hirvittävän, pieni yksityiskohta, mutta hirvittävä yksityiskohta, että alhaisemman kulutustason maista tuodaan ihmisiä tänne, jossa pidetään keinotekoisesti, niin kuin Suomessa pidetään keinotekoisesti täällä köyhässä Pohjolassa, kitkemällä luonnonvarojen viimeiset rippeetkin omasta maasta ja ihailemalla vielä muualta sitten luonnonvaroja tänne, niin pidetään yllä tätä tämmöistä, sanotaan kymmenkertaisesti liiallista aineellista elintasoa, kulutustasoa, ja sitten vedetään vielä noista köyhän elintason maista kuluttamaan tätä samalla tavalla, tai likipitäen samalla tavalla. Niin se on siis niin nurin niskua kuin ikinä olla voi, että päinvastoin sitten, jos suomalaisia siirtyisi jonnekin Afrikan köyhiin maihin, sikäläiselle elintasolle, sinne savimajoihin, niin se olisi, niin kuin, jos yleensä pitää siirtyä, niin se olisi paikallaan. Mutta ei näin päin missään tapauksessa, ei missään nimessä. Ei ainoatakaan pakolaista eikä siirtolaista köyhemmistä maista.